No. Oho, uksesta. Ehdi jo riisuutua tässä, mutta ei se mitään. Oot sä alasti? En. Pelattu alasti vai? Selvä! Okei. No niin! Noi. Mitä toi nyt on? Ei Pomfunk MCs, vaan toi Daft Punk soimaan. Joo. Ei hassu video. Voi joku mikä perjantai, eikö torstai-ilta pelaa alasti hotseja ja kuuntele Pomfunk MCs. Rock the microphone, po. Yäk, mulla on Sylvanas vastassa. Eiks tykkää Sylvanaksesta? Vittu paska, mulla jäi 9 laikkoja. Hue. Se härässää mua ihan hirveet tahti. Antilla on kalkulaattori mukana ja se vetää tuolla. Mikä? Laskin kahden. Niin, laskin. What? Niin. Oi, mene sieltä Iisakki. Ylös. Piu. Takas se. Hyvä. Löystävää. No ADC. Jatketaan. Taikaspuoli. Way to the danger zone. Rankidang. Tää on yllättävän hyvä tää Golden Capin Orange Seederi. Joo, minäkin olen kuullut, että Golden Capin Orange Seederi on äärimmäisen hyvää. Sitä saat hyvin varustetuista tavarakaupoista. Kyllä. Suluissa Virosta. Niin, eli hyvin varustetut tavarakaupoista. Tällä myös kasvatat itsellesi pillun. Oletko ikinä halunnut tietää, miltä tuntuu siellä on nainen? Leikkaa peniksi siirti. Ihan vittu varma. Hei, auttakaa tribuutin luona. Joo, mä oon tullut. Ei puhuta penisten leikkaamisesta. Oi vitsi. Aina nämä meidän jutut menee penikseen. Oh fuck, mä oon kuollut. Jep. Mä tuun täältä takaa. Se on Erubi. Tapetaan sun johtaja. Sitten tää Joo. köykänen paska. Jumalauta näitä mun Beatleksia on. Ilirani vaan. Paitsi et mä en tiedä, onko se Beatlesin biisi. Ei, se on Hurrikanesi. Pyssymies. Arnold Schwarzenegger. Oh god, musta on toi. Tää stealthi on ihan OP, kun ne voi tulla yhtäkkiä vaan tuolta. Ottaa vailla lapansa! No jos sitä puskis vaikka toki. Mä tuun keskellä. Joo, en mä taju mitä se oikein yritti tehdä. Check yourself before you wreck yourself. Auttakaa! Ei! Niin kuin kuuluisat räppärit joskus lauloivat. Oh god, no fuck this. Jaha, no se. Ei se mitään, juokse! Oho, näin. Sain ne just tohon. Haat täältä tää elämä. Oi! Just. Kumpikaan kertakaan testannut Kailthasi. En oo. Täällä ois jengi. Joo, Joo, mä oon midissä. Mennä vaan. Artas alas. Artas on silleen I wanna melt. Oi juman kautta. I want to melt. Oh god. Jaha, katsos. Hei. Ja hyvä. Ei, mä kuolen tähän. Täällä on taima. Mä tuun. I died. Se on siinä puskassa. Takana Antti. Ai tossa vai? Siinä. Ei, Joo, se tuli. se meni. No mitä helvettiä, ois Se on tossa Asmodan vieressä. Vittu Asmodan takana. Sanoin Asmodanin vieressä. Ai niin se raatu, mä etin sitä saatanan taikosta. Niin, mutta me vaihdettiin jo. Yksi meni jo. Mut sä et mulla on saatana tollaset rämptiöajat. Joo.
Okei. Se on mies ja se voi keskittyä moneen asiaan samaan aikaan. Vovvi Areena. Mä olen mikään nainen. Saa. Mennään kimppuun vaan. No, nostumis. Mä Aha, okei. serkasin toki, kokuunasin toi. No on tääkin yksi saatana työmaa. Onks joku hengissä? On. Joo. No, kaikki. Paitsi minä. Kuule Artas, se suksi se sun siitä. Tää on kyllä hienoa, että se niinku... Kyllä se oli hieno mies. Artas oli hieno. Täällä olis Illidani kokuunis. Joo, mä oon tulossa. Mä tuon Sylvanaksen kimppuun. Mulla ei oo manaa enää. Voi helveti. Oi ei! Yritin heittää Frostboltit tuolta pusikon kesken, se just meni silleen miljoon. Otetaan tää bossi. No. Joo, otetaan vaan. Meinasimme saada sienen syöksyn. Ja käy sitten tribuutti. No on siellä jo valmiina sitten. Jep, niin on. Mä silenssaan kaikki ihan just nyt. Noin. Fuck. Missä mä oon? Tässä kuolen. Yeah. Mä heitän Illidanin siihen vitu Jaha. kukuuni. Ei jumalauta. Nyt lähti henki. Illiden ja Serra tuu tappaa mut tänne taakse. No. Sä kyllä Antti otit niin paskan targetin siihen kukuun, niin kun mä olin tappamassa sitä. Joo. En mä kerännyt sanomaan ei. Ei voi mitään. Vitu X-Man. Jep. Se on mun lemppari supersankari. Hän Vitu. vai? Vituiks mä. Vituks mä, se on hieno mies. No mut jotain positiivista meidän bossi puskee tuolla. Jep. Käydäänkö mä hakee toi alempi bossin? Haetaan vaan. Käydään vaan joo. Käydään. Jekkuja. Joo, haetaan. Juu. Siis Tribotti oli ihan vitusti parempi, mutta... No en mä nyt itse asiassa menis sanoa. Ja tuolla on toi, Kun Asmodeni voi... se No, pystyy ja ainakin... näin. Me nimittäin päästään kyllä puskee. Ai vittu. Mokasin. Menetin kaikki life. Pusketaan läpi vaan. Juu. Onneksi ei vaikuta tuohon bossiin. No vaan noin Joo. minion. Jep. Olisi hyvä silleen, juu saatiin toi tribute ja bossi vaan sitten silleen. Tää on nyt vissiin pusku sitten Joo, baseen joo, asti. siis me ollaan nopeampi. Meillä on toi bossi. Jos ne on niin vittu typeriä, et ne ei tajuu sitä, niin... No. Kyllä ne tais tajuta. Kun ei Mä laitan mitään. taikuksen kukuni. Mä stunnaan Illidani. Ei, pois vaan, pois. Ne tajus, hei, pois. Joo, vittu saatana. Ne on Artas meidän basin. Meillä on Artes ja Sera tuli kuulla. Joo. Mut mä kuolen ite. Illidani on aika low. Jep. Vittu Isäkin saa kyllä niin Saatana. jäätävän noitten sun Frostbolttiekaan. Suorastaan käsittämätön. Mä vetäsin multimat Illidannista ohi sentin päästä, mä ammuin just toiseen suuntaan vahingossa. Olisin one-shotannut sen kanssa, mut ei. No parhaat ne jotkut kännihuukit, että sä vaan heität silleen niinku... Sä oot vihollisen edessä, sit sä vaan heität silleen johonkin... Niinku mä heitin noit mun frostboltteja silleen vaan niinku johonkin Siinä on vähän se ero, kun hipopeeseen. sun Frostboltit ei osu mihinkään. Olit sä päissäs tai et. Epin, vittu purne. That wasn't nice. Vittu, hirveä purne. Mikä ei onnistu taas? Älkää antako se ottaa. Joo ei. Mä kuolin. Aha. Ei sit. Mä kukunaan taikuksen. Ei kannattais mennä enää. Mutta kaartas. Mä briefly stunnaan taikuksen. Pysykää siinä. Se on briefly stunna. Mitä vittua? Pysykää siinä. Älä lähde minnekään Joo, asti. mä oon lähdössä minnekään.
Vittu saatana. Keskellä läpi vaan. Pitää neuvoa tommosia noobeja, kun heti juoksemassa karkuun jonnekin. Tyypit on niin Kiss from a rose on the grave. Ei taas. Getting stranger feeling. Onneksi mun ei tarvii pelaa Jainalle enää tän jälkeen. Mä niin tykkään Ai siitä vittu, erosta. kuolen tähän. Joo, eikä pojat se ollut siinä tää. No niin vittu. Ai vittu. Mitä tää vitun... Kulli tekee täällä? Se on pieni mietin tauko sulle. Mä keksinyt mitä mä yritin keksiä jotain hyvin viisasta, mutta vittu ei. Tyhjää. Siihen se viisaus päättyy. Viinaa ja penikse. Ei siitä pidemmälle tarvii päästä. Pippeli! Peliä kuin peliä, kelillä kuin kelillä. Ohohoho. Nyt on vähän tiukkaa. Nyt on vähän tiukkaa. Ah. You always die like it is, okay? Ei oo edes paha. Otetaan tributa. Otetaan tribut. Tää Mä tulen vähän Tää myöhässä. yksi kulli aina valittaa, että mä kuolen koko ajan. Vittu, mä en tuu tehdä taistelua sitten enää. Teidän pitäis saada se. Kiss from a rose on the Loistavaa. Mä sylvanakse. Kukuna sylvanakse. Ei, mä kukuna taikukse. Kuolen. Molemmat stunnissa. Vittu. Nyt tulee spermaa. Tuntuuko se miellyttävältä? Tuntui seksuaaliselta.